Nyt mä pistin testiin saatana tän toisen navigaattorin, mitä tää tekee. On tässä ainakin helvetin paljon järkevämpi toi näkyvä kuin tossa toisessa, mutta katsotaan nyt sitten, miten tämä ajattaa meikäläistä. Keskiviikkona tulee testi, että mitä täällä tapahtuu. Mennään tänne. Mä olen nyt menossa Lahteen Aspon kadulle. Mun on siellä pakko käydä pyörähtämässä. Ja mulla nyt sattuu olemaan vitonen tossa taskun pohjalla, niin mä ajattelin, että mä otan vähän tohon. Käänny takaisin, jos mahdollista. No niin, tää alkoi jo opastamaan mua. Millähän tätä saisi kovemmalle? Täytyy ruveta tutkimaan. Tää tuntuis pelaavan. Voi vittu, siellä on jotain jonoa. Jonoa! Sama se tietysti on, jos mä otan tostakin. Sillä nyt niin merkitystä ole. Otetaan sitten tästä sama. Se on hyvin lähellähän se tossa on, että käydään niin. Se onkin muuten perseestä sitten, jos toi rontti tekee joskus sellaisen jutun, että se hipasee tuot nappulaa ja menee ovet. Ovet lukkoo. No nyt se olisi jo. Nyt se olisi jo saatana vapautunut se automaattipaikka. No, ehkä kun tää on auki, niin helpompi ottaa tästä mittarista. Tää on niin halpaa saatana, että tämä on edullista. On tää kyllä saatanan kallista oikeesti vaatella. En viitti, nyt häviin senkin, mutta en viitti, jos se nyt menee kauheasti yli. Nyt mulla ei ole koliko, mulla ei ole mitään muuta rahaa kuin toi vitonen tossa. Miksei se nyt mene oikealle kierteelle? Tosta. Lähdetään maksamaan tää systeemi. Morjes. Hei. Vitosella. Hei, mites toi ei ilmeisesti uusia vitosia ei syö sulata, niin kun mä yritin sitä yksi ilta tossa. Einas hermo mennä, kun tankki oli tyhjä ja ei tuu ainetta. Moi! No niin, se selvisi nyt sitten teille ihmiset, että se teidän setelin väärinpäin juttu oli, analyysi oli taas jälleen kerran YouTuben varmalta taholta oleva tieto olikin väärä. Ei kelpaa. Mennäs tuolta. Samahan se nyt on, mistä mennään. Lahteenhan me ollaan menossa, niin mennään täältä. Ei tarvitse käännellä rattia niin paljon. Kuluu vähemmän toi, mikä hammasta on. Saatana, mikä vittu. Tuolla. Nyt mä voin ajaa sillä hyvässä lykyssä, kun mä säästän tätä ratin kääntelyä, niin jossain katsastuskonttorin leimalla sitten, niin se on just se raja siinä, että hylkääkö vai eikö se hylkää. Ja siellä ei kuitenkaan vielä ole niin paljon sitä klappia, niin se katsastusmies sanoo, että no, menköön nyt vielä. Sitten onkin auto jo niin rusina ja loppu, että pitää viedä paaliin, mutta näin me säästetään ja tehdään pitkäikäisemmäksi tätä Nissanin elämää. Tää on tärkeetä, Nissanin elämä. Vai mitä, Rontti? Siinä on hyvä kattella, eikö se oo? Siinä on hyvä istua ja kattella. Pitäisikö sulle, Rontti, laittaa turvavyö kiinni? Oisitkohan se siinä, jos laittais turvavyön? Vai mitä, Rontti? Makkara! Rontti! Ei se mitään nyt haukottele, mutta tolleen se aina on. Se oli ihan pienestä asti, kun se yletty tohon kasvoni niin puolivuotiaana, niin se jo katteli tossa. Että toivottavasti Rontti kattelis vielä maailmaa tossa
tuossa vielä viidenkin vuoden päästä, että riittäisi. Toivottavasti sitten meikäläiselläkin riittää. Tämähän on mun viimeinen koira ihan oikeesti. Mä oon sitä mieltä, että koira otetaan silleen, että sitten ei heitellä kun palloa. Käänny oikealle. Se on koirallekin hyvä olla sellainen vakio paikka, missä se saa temmeltää ja olla ja elää, niin se ei oo hyvä asia. Oho. 200 metrin jälkeen käänny oikealle. No niin, siinä se. Kiitoksia helvetisti. Vittu vituttaa kun silloin ne rosvot pölli sen. Tai itse asiassa ne ei pöllinyt, mulla on vieläkin se navigaattori, mutta kun siitä puuttuu kaikki johdot ja telineet. Ne vei sen yhden toisen navigaattorin ja toisen navigaattorin telineet, ne ei käynyt keskenään. Vanhahan sekin oli, mutta se oli aika looginen ajattelu ajamaan. En tiedä, mitenköhän ton saisi päivitettyä. Täytyy tutkia jossain kohtaa. Kyllähän se menee päivittämättömänäkin, mutta siinä on justiinsa ihan kaikkia. Käännös vasemmalle tulossa. Kaikkia teidän ramppeja ei ole sitten vielä tuohon laitettu. Että tää on kyllä sen verran laatua, että tää pitäis kyllä onnistua. Miksei se onnistus tohonkin? Pitäis onnistua tohonkin ihan täyttähänkään. Jos vaan on päivityksiä saatavilla. Voihan se olla, että kai maksaa. En mä tiedä, miten se menee. 600 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Tässä on vähän semmonen laiska naisääni, saatana. Tai vähän semmonen lahna juttelee, mutta ei kai sillä niin väliä. Kokenutta lihaahan siellä höpöttää, että se on varmaan niinku sellainen luotettava. Mitähän tässä teet? Tässä on harvennettu. Onkohan tässä joku prosessi menossa? Prosessikin huoltoasema loppu siitä. Nythän meillä on muuten sitä naftaa on tossa nyt niin saatanasti. Käänny vasemmalle. Mitenköhän sinne Askonkadulle muuten pääsee? Katsotaas mitä tää navigaattorilaite kertoo. Mitä tää navigaattorilaite mulle kertoo, saatana? Ei ole mikään kiire, puolen tunnin päästä pitäisi olla siellä Askonkadulla. Kello on vasta ton verran, että mä en edes tiedä miten tarkka se on se ajankohta, mutta 16.45 on sovittu lukkoon tapaaminen siinä Askonkadun parkkipaikalla. 300 metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Ensimmäinen erkanemiskaista. Sitten käänny vasemmalle kiertoliittymästä. Toinen erkanemiskaista. Toinen? Siis tämähän nyt juttelee ihan suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. No niin, se ensimmäinen erkanemiskaista. Sitten käänny vasemmalle kiertoliittymästä. Toinen erkanemiskaista. Siis hetkinen, tässä on kaksi kiertoliittymää. Täytyy vaan yrittää seurata tota. Siis vittu kun tehdään noin nopeasti, eihän kukaan ihminen muista noin pitkiä juttuja. 100 metrin jälkeen käänny vasemmalle kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Niin, sitten käänny oikealle. Vittu, mua kiinnostaa nyt tämä tilanne tässä ympyrässä, saatana. Sitten niitä tilanteita katsotaan jossain kohtaa lisää. Saatana, noin pitkiä lauseita kun tulee. Tästä kun mennään. Nyt ala höpöttää, mitä seuraavaksi tehdään. Saatana, mä muistan, mitä sä sanoit mulle tossa vähän aikaa sitten. Tajuut sä, saatana, että mä oon jo vanha dementoitunut äijä? 100 metrin jälkeen käänny oikealle. No niin, kyllä, kulta. Käännyn tänne. Nyt sä voisit kertoa mulle, että aja 18 jotain kilometriä ja nauti elämästä. Pistä petso poissi soimaan ja rupeet tanssimaan. Täällä on näköjään vielä satasen rajoitus. 100 kilometrin rajoitus. Ei oo muuttunut niinku talvinopeusrajoitukseksi. Eikä tarvi muuttuakaan, saatana.
tänään mä heräsinkin jo näin aikaisin, että on ihan täällä... Täällä on niinku valoa vielä havaittavissa. Nythän tässä niinku herättiinkin helvetin aikaisin. Ennen 3 aikaa jo herättiin. Nyt voidaan pitää jo oikeesti semmoset bileet, että näin aikaisin pystyyn. Joo. Mut mennään nyt sinne. Siellä palaa junalle punainen valo. Tuleekohan sieltä vastaan kohta juna? Nyt jatketaan sitä matkaa. Kuuluisaa matkaa! Siellä se rusakko menee. Käveltiin tässä näin radan vartta pitkin. Niin rusakko oli tossa reunasparkissa sit, kun se säpsähti. Oiko Rontti, mikä siellä on rusakko? Missä se on? Missä jänis? Täällä! Missä jänis, saatana? Minne se jänis meni? Toivottavasti jänis ei ole juna alla, saatana. Mikä vittu täällä vinkuu? Ihme vinkuna kuuluu tosta lampusta. Se on varmaan 10 vuoden päästä toikin vinkuna, niin se tekijänoikeudet kuuluu sille kuristimen valmistajalle ja sitä ei saa esittää, siinä pitää rojalti maksaa. Joo, nää pitää pientä ääntä. Nantti, tule. Hei. Nyt me yritettäis saada sitä paskaa täällä, jos se onnistus. Tää ilmoitti, että... Rontti ilmoitti, että kohta tulisi. Katsotaan nyt, mitä tuleman pitää. Joo. Noniin, mene. Rontti, miten olisi kakka? DNA Oy. Onko tässä jossain DNA jotain? Onkohan niillä asiakaspalvelua tässä vai mitä? Vittu helvetisti DNA-paikkoja. DNA. On paljon DNA:lla täällä autopaikkoja. Siinä olisikin SKH-isännöinti sitten. Joo. Tässähän on vitusti virmoja. En mä tiennytkään, että tässä ihan näin paljon on, mutta paljon on tässä Askon alueella. Meijeri oli joskus muuten jossain tässä. Tässä oli jossain kohtaa meijeri, vanhaa hyvään aikaan. Mä en vaan muista tarkkaan missä se on, mutta kyllä siinä on käyty. Stena Metalli. Niilläkin on joku toimisto täällä. Rantti! Hei, kakkaa tulee nyt. Oho. Mennään tänne. Eikö me nyt yhtään junaa nähdä tässä? Sit jatkuu DNA Oy. Minkähän takia ne ei voi olla suoraan samaa, vaan onko se tilattu sitten lisää paikkoja tarvittu? Oh. Tässä meni jossain muuten pyörätien radan ali. Meneeköhän se vieläkin? Se on vähän hämärän peitos meinaa. On tuolla joku ramppi tonne alas. Kyllä siitä vielä pääsee. Siitä on joskus mennyt monta kertaa. Pitäis oikeastaan se villari ensi kesänä, jos terveyttä piisaa, niin täytyy roudata. Joo, tostahan se menee. Tässä on mahdollisuus mennä radan ali. Siitä pääsee. Siitä on joskus monta kertaa mentykin. Vittu, mä muistan kyllä hyvin vielä sen ajan, kun oli tota... Ei ollut tupon siltaa ollenkaan, että pääsi pelkästään tosta. Siinä oli tasoristeys. En tiedä, milloin tuo uponsilta tuohon tuli. Saatana, kun muistas. Kyllä se varmaan joskus 80-luvulla jo siihen on tullut. Rontti, mikä sulla nyt täällä on? Odota, mä otan sen pois. Tällainen tarttu saatana kiinni, tällainen oksa. Rontti, odota! Tää on semmonen rikkaimuri tää koira, että kaikki naksahtaa.
kiinni, valitettavasti. Mut minkäs tolle teet? Hei, Rontti tänne! En huomannut, tuli niin hiljaa se pyörä sieltä, että en huomannut. Rontti, miten ois kakka? Oisko se kakka mitä? Sellaista. Täällä muuten oikeesti niin... Tässä meni se vanha Loviisan pässi juoma joskus. Mä en muista, silloin ei ollut tota tietä tossa. Se puuttu. Kyllä tääkin alue on tässä vuosikymmenten saatossa helvetisti muuttunut. Ihan älyttömästi. Ihan älyttömästi on muuttunut, perkele, tämä alue. Se oli sitä aikaa, kun taisi olla ainoa saatanan reitti, niin Kouvolaa meni tuolta Karjalan katuun pitkin. Ei ollut tätä ollenkaan. Siellä nastat rallatti jo Nissanissa. Joo. Täällä ollaan Askon alueella. Tällä. No voihan vitsi, täällä ei joku Kati. Katin ääntä pitää nyt kuunnella. Onks tää Katin ääni mitenkään ihana? 300 metrin jälkeen olet saapunut päämäärään. Kyllä me Katia halutaan kuunnella. Mitä tää nyt oikein säätää? Katotaas. Tolleen me nyt joudutaan menemään. Toisesta risteyksestä vasemmalle. Mennään tänne saatana. Siellä on muuten jono perkele. Ei vittu voi olla tällainen jono. Täällä on ihan sikajono. Miksi täällä on tällainen jono? Täällä käänny oikealle. Tonoksessa. Jaksaakohan tässä nyt jonotella? Tässä nyt lämmöt nousee. Pitää laittaa tänne sisälle puolusta. Nousis niin kauheasti. Jaksaaks tässä ihan oikeesti? Vittu, mä en ainakaan jaksa odotella. Perkele. Ei kyllä nyt saa olla mäkkärin vittu. Euron purilaiset. 1, 2, 3. No ei siinä nyt ois tietysti varmaan ehkä kauan mennyt. Vittu, ei vaan. Ei taida nyt jaksaa ventata. Minneköhän sitä menis syömään saada? Metrin jälkeen käänny oikealle. Ei tonne sisällekään jaksa kyllä saada. Siellä kyllä voisi päästä nopeen. Tuo autokaista ei nyt vedä kyllä. Linkkuasemallakaan ei enää. Käydäs muuten kattomas minkälaista... Sitten käänny vasemmalle. Minkälaista on siellä saatanan urheilutalolla? Kuinka hyvin se on jo pistetty palaseksi? Käydään katsomassa. On se siinä vielä, saatana. Siinä on kyllä reikä seinässä. Onkohan toi se vitun nopea internetti? Kyllä se siinä purkenee koko aika. Enää tuolla ei varmaan ole paljon kattelemista. Juu, tällaista tänään. Ei oo taas sitä valoa. Alueella tallentava kameravalvonta. Mä väittäisin, että se on pulssittiä, saatana. Kunhan nyt on vaan lyöty semmonen lappu tohon. Ja toinen juttu, jos joku menee, niin omalla vastuullahan menee. Et mikähän mahtaa olla se rikosnimike oikeesti, kun tonne alueelle mennään. Tossakin oli muuten aidassa sellainen hyvä reikä, että siitä mahtuis menemään. Ei tuolla ole enää mitään näkemistä, mä sen kerkäsin jo kuvaamaan. Kuvaamaan, ja nythän siellä on vielä vittumaisempi liikkuu, kun sitä on purettu, että semmosta. Pitäis joku päivä tulla kuvaamaan, kattoo, että mitä täällä nyt oikein sit tapahtuu. Ja miten tätä puretaan. On se siitä purentunut kyllä vähän matkaa, mutta ei oo kovin nopeasti. Oho. Ikävä tulee tuota paikkaa. Onks tästä hetkinen? Tästä on jo... Ei ku ei oo. Siitä on ne rappuset lähtenyt vittuun. Siitä pääsis sisään sen kun menee. Eipä siellä oo enää mitään näkemistä. Siinä mielessä aika turhaa.
Miksi sä rontti tee kakkaa, kun sä väität, että sua kakattaa, mutta ei sitten tee mitään? Onko siitä lähtenyt jo saatana? Mitä siitä on lähtenyt? Perkele, kun mä muistan, oliko siinä jo joku rakennus? Onko siinä nyt yksi joku kattoosa siitä purettu vai miten se on lähtenyt siitä pois? Kova homma tuossa on purkaa kyllä. Kova homma siinä on purkaa kyllä, täytyy sanoa. Joo. Tässä urheilutalon kohdilla olen nyt ihmettelemässä. Toi on kyllä hauskaa, alueella tallentava kameravalvonta. Liekko se tuli sen mun videon takia siihen, kun sieltä selvisi, että siellä asbestia käsitellään aika leväperäisesti. Noihän pitäisi olla alipaineistetusta tilassa. Noi asbestihomma. Mullahan se oli silleen, että purettiin, niin siinä oli se helvetinmoinen puhallin, mikä puhalti tuon kaiken pihalle. Mutta mitä mä kattelin noitten suojauksia, niin niillä oli vähän mitä oli. Tää vitukan väliin silloin, eipä se minua kyllä kauheesti hetkauta suuntaan aika toiseen. Ois se ollut kiva saada toi urheilutalo vielä säilymään. Mun mielestä tää on vittu Lahden raiskaamista saatana. Tällänen. Kun otetaan huomioon kuitenkin, tuolla on ihan historiallisestikin jo merkitystä tuolla rakennuksella, mutta en tiedä sitten. Mun mielestä siellä ei haissu homeelle, mutta viisaat päättää saatana toisin, niin se on sellaista. Teepä rontti nyt se kakka siihen, joo. Siellä on reikä seinässä tosissaan. Herkkujen herkku. Täällä Kärpäsen nakkarilla. Nam nam. Kyllä mä suosittelen tätä burgermafiaa. Just kuulin, että kahvikin kuuluu tähän hintaan. Että mä oon ensimmäisen kerran muuten käynyt tässä aterioimassa niin kauheassa kännissä. Joskus 85. Mä muistan, kun tässä oli sellainen saatanan pikkuinen kioski ja rappuset, niin mä olin niin kännissä, että en meinannut kysyä siinä rappusilla pystyssä. Kyllä tää hyvä paikka on, tää burgermafia. Semmosta. Vähän saisi olla vahvempaa siliä kyllä. Täällä on aika mieto sili. Kastika. Mut joo. Mut tosi maistuvaa. Tosi maistuvaa ruokaa. No niin. Sitten on se kahvin aika. Nam nam. Joo, tässä pikkuhiljaa niin sielu on ravittu ja siinä on kamera. Varotaan vähän se, ettei se mene miksikään. Nyt lähdetään morjestaan viulistia. Mä soitin sille äsken, että kahvilla voi käydä, mutta mä en tiedä, mä join jo kahvin tuolla. Kohtahan ne on sitten salpausselän kisat, ei mene taas monta. Onko ne helmikuussa vai maaliskuussa? Helmikuun lopulla vai maaliskuun alussa? Mitenköhän se meni? Periaatteessa olisi vitun kiva lähteä kyllä. Mäkihyppy lähinnä. Vittu, 90 mäki on sen melkein, mikä kiinnostaa. Mä en tiedä, näkyykö siellä jos greenillä nykyään salppurin kisoissa, niin näkyykö siellä nää, onks niillä ylenkaan jotain diili, että ne sais niinku sitä hiihtokuvaa sieltä
kentältä tonne tota screenille, kun mä en oikein ymmärrä, miksi ihmiset lähtee jotain. No onhan siinä se tietysti oma tunnelmahan siinä on ja ajanvietähän se on pidemminkin, mutta lähetään nyt jumalauta jonnekin hiihtoon katsomaan jonnekin vitun salppurin kisoihin. Niin nähdään kun se lähtee siitä ja nähdään kun se tulee siitä. Ja nähdään kun se tosta, tossahan se menee sen latun tunne tosi ihan ylhäällä. Nähdään saatana se, että tota, sieltä se tulee mäkeen pitkin alas, mutta siihen se sitten näkeminen jäikin. Et vittu. Mäkihyppy on kyllä mun mielestä, se on kyllä sellainen perkeleurheilu, että sit on ihan kiva olla tsekkaamassa paikan päällä. Siinä on sitä omaa fiilinkiä. Mut joo, en tiedä, rahaahan siellä pitäisi vitusti olla, että on melkein kaljateltta, saatana on se paras paikka, mutta tällaista. Tässä olisi nyt tää Mytäjäisten munapääristeys. Tää on ihan oikeesti paskaristeys. Tässä on nämä liikennevalot mun mielestä säädetty ihan vittu liian kireelle. Sieltä meni mun joku kanisteri. Ohhoijaa. Mennäs morjastaa tosissaan sitä viulistia. Katsotaan saadaanko me joku kaunis viulun soitto tähän videolle. Se pitää olla tarpeeksi vanhaa. Pitää olla tarpeeksi vanhaa viulun soittoa, ettei tekijänoikeussysteemi iske kimppuun. Joo. Mä en tiedä mikä toi on, miten se YouTubessa tarkastetaan, mutta kun mulla on ollut joskus soinut musiikki taustalla, niin sinne tulee heti saatana, että tää on tää ja tää kappale. Useesti se menee silleen. Oli muuten vitun hyvä tossa kerran halusin biisilistan Katoradiosta. Katoradion, mitä biisejä siellä on, niin mä punsin sen videomuotoon ja tumppasin sen piilotettuna YouTubeen, niin ei mennyt pitkään aikaa, 2-3 tuntia, niin siihen jysähti listaa, siellä oli Black Eyed Peasia ja kaikkea tällaista soitettu. Hyvin toimii palvelu siinäkin mielessä. Uusimpia biisejä sieltä kyllä löytyy. Tai sanotaan talta 10 vuotta varhaan, niin pääsee joo. Vaihtukaas nyt valot meille. Vaihdu valo ihanasti siniseksi, ei kun vihreäksi. Ja näin poispäin. Vaihtuskohan tämäkin? Olisiko täällä nyt joku vihreä linja sitten oikeasti? On täällä olevinaan joku vihreä linja. Seurataas nyt ihan, päästäänkö me tuonne Kärpäsenmäen päälle ja Holman risteykseen asti. Ei varmaan päästä. Varmaan joutuu pysähtymään. Nyt tässä alkaa jo pikkuhiljaa tätä ruuhkaakin olemaan sen verran, että liekkö tässä päästä. Ei keretä millään. Voi olla, että tuolla ylhäällä, tuolla syttyi jo vihreä. Siitä olisi pitänyt olla, nyt pitäisi olla jo tuolla mäessä menossa. Mäessä pitäisi olla menossa, mutta kyllähän nämä vitun runkkarit menee. Nyt pitäisi painaa sitä kaasua, kuulkaas ihmiset, jos mielitään vihreällä. Mukkulaan ehkä päästään, mutta sit siellä ollaan Kivistönmäen sellin kohdalla, ollaan muuten varmasti punaisessa seisokaan. Ellei jo tässä rupee vaihtumaan keltaista, kun ne on jo palannut noin pitkään vihreänä. Katsotaan nyt, miten tää vihreä tässä toimii. Toimisiko kerrankin oikein? Mä epäilen suuresti, kun nää menee liian hiljaa. Tässä pitäisi mennä perkele 60. Niin kerkeis. Painakaa nyt vittu sitä kaasua, saatana. Ajaa tarpeeksi nopeasti, niin se poliisi huomaa, saatana, että siinä menikin jo auto. Seuraavissa valoissa me ollaan todennäköisesti. Liekko toi vihreä linja ees on rakennettu tänne, sitäkään kun en tiedä. Jos me päästään tästä menemään, niin tää on niin kuin sarjassamme ensimmäinen kerta, että tästä päästään menemään tälleen helposti. Näyttää kyllä ihmeen lupaavalta. Vittu, näinkö pääsen Solttiin asti, saatana vihreä? Kyllä on käsittämätön juttu. Paljon 149.9, 150.
Soltis on kyllä yhdet valot vielä, ne tuskin on. Vittu, mennään tänne kaistalle. Painetaan sitä nyt sitä vitun kaasua, että keritään. Mennään takas tänne Jämsän kaistalle. Jämsän kaista! Näinköhän mä nyt pääsin sitten ihan oikeesti menee vihreitä linjaa pitkin. Sitten, koskahan tähän tulee muuten liikennepalo? Eikö tässäkin kolise aina silloin tälle? Ei nää osaa ajaa, saatana. Kiertoliittymissä. Oi, kun tuli röyhtäsy ihan sydämen pohjasta. Se oli sydämellä ja rakkaudella tehty röyhtäs. Ai, teki hyvää. Ihanaa, pääsiks mä oikeesti vihreen Jämsän äijää morjestamaan, saatana. Mikäs vitun pluskatsastus tohon on tullut? Pluskatsastus, saaks sieltä aina leiman, sellasen plussaleiman, niinku 2 vuotta yhtä soittaa. Vielä ois yhdet palot, saatana. Pääsinkö perkele vihreillä? Käsittämätöntä, saatana. Jos näin pääsee tapahtumaan. Siellä se punainen olla möllöttää. Nyt sinne syttyi vihreä. Nyt siellä palaa vihreä, mutta mulla menee varmaan minuutti ennen kuin mä oon tuolla, niin siellä todennäköisesti palaakin jo punainen sit siinä kohtaa. Vai oisko noin niin hienot valot, saatana, että no. Mun mielestä mä pääsin kyllä täältäkin. No mennään nyt suoraan, saatana. Punaisiinhan mä joudun luultavasti seisomaan. Vai oisko ne niin hienosti suunniteltu noin valot, saatana? No niin, siihen syttyi nyt punainen. Noin. Hiljennetään sieltä valmiiksi tässä kohtaa. Ei päästy suoraan menee. Niinku siinä on jotain kääntyviä kääntyneet tuonne pitkin. Niin mäkin ajattelin kääntyä. Aika hyvin nää kuitenkin näköjään tänään toimi. Ei tarvinnut ilmeisesti pysähtyä kertaakaan. Tällaista. Näköjään aika hyvin pelas vihreät tänään. Täytyy sanoa, ihmeellistä. Tuolla on C-trumpetit. Mennään Kariston kulmalla, tossa olisi ostoshelvetti ollut, mutta mennään täällä nyt ja nyt lähdettiin sinne Nastolan suuntaan ja tätä rataa. Nastola Go, mä löysin tollasen D-linkin oikeesti. Tollanen D-lani nattipurkki. Mä en tiedä, pitäisikö se mennä laittaa ihan tonne kämppään. Mun pitäis 2 verkkoa itse asiassa laittaa pystyyn. Ei vittu hetkinen, mites mä pääsen tästä muuten Pujalaan pitää mennä, joo. Mä en halua mennä nyt uudelle tielle, mä haluan mennä vanhaa tietä pitkin tästä silleen suitsaki sukkelaan. Niin tää tuli tähän, joo. Kyllä, nyt mä tiedänkin tämän homman. Nyt mä tiedänkin tämän homman tuossa noin. Joo, mennään tänne näin. Mä en tiedä mitä tuolla on tapahtunut tuolla YouTubessa, kun
Nykyään ne menee kai jonnekin vitun Google Plussaan ne videot. Ainakin Pate soitteli mulle tänään, että ne menee vaan Google Plussaan ne videot. Et ne ei näy YouTubessa ollenkaan. Et en tiedä saatana mikä on homman nimi. Aika vittumainen juttu. Mä en tiedä mitä ne tekee nyt tuolla säätää, mutta ihan hyvä on, että säätää sellaista. Mennäs tänne. Vittu, oiskohan siellä sen verran, että pääsisin vielä tota. Mä varmaan himaa pääsen. En mä nyt jaksa mennä vielä tankkaamaan, saatana. Tankkaamaan. Mulla on saatana 40 äyriä rahaa ja mun pitää sillä tehdä yksi Helsingin reissu. Se Helsingin reissu on 35 äyriä, että nyt on oikeesti aika pulaa aika taas. Mutta ei se mitään. Eiköhän näistä vaikeista ajoista selvitä, kun aina meillä on nämä vaikeat ajat. Tälleen. Mites päin nää nyt saatas? Onks tässä pientä eroa? Miten sä pysyt pystyssä tollasella? Jätä sä voit pysyä pystyssä. Tän takiks te aina menette neliveton päällä tuon viikonloppuna? Tämähän on ihan mahdottomuus. Tämähän toimi ollenkaan tää homma. Parempi pysyä pystyssä silleen niin kuin vakain askelin. Mun, kyllä tällaisella pysyy paljon paremmin. Kyllä. Hippa-happa jalkaterän mittainen, no just. No. Kyllä. Eihän tollasella oikeesti. Tuuli vie teidätkin oikeesti. Kasvattakaas vähän toiseen suuntaan. Noi, ja tännehän tuli nyt sitten tämmönen vesisade tänne Nastolaan, että vettä sataa ja tälleen. Että minkäs tolle nyt sitten teet? Ei mitään. Ei voi mitään, vettä tulee nyt kuin Esterin persiistä. Ja tätä rataa mennään tänään. Voi vittu saatana, olisin tiennyt tän, niin olisin kävellyt rotikkaan tunti sitten pitkän lenkin. No, ei voi tietää. Nyt sitten kävellään vähän lyhkäsempi lenkki, saatana. Kun on tällainen paska ilma. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.